Tervetuloa matkalle mukaan. Aloitetaan heti siitä, että minkä takia mulla on puku päällä. 3 vuotta sitten tein itselleni lupauksen, että joka syntymäpäivä teen jotain, mitä en ole koskaan aikaisemmin tehnyt. 2 vuotta takaperin hyppäsin esimerkiksi ensimmäistä kertaa lentokoneesta, laitetaan linkki tuohon ylös. Ja tänä vuonna on ensimmäistä kertaa mittatilaus puku päällä. Tällä hetkellä ollaan F6-hotellilla Helsingissä, ihan älyttömän siisti ympäristö. Löysin tällaisen shakkilaudan, joka vei mun sydämen saman tien, pakko saada tällainen. Ja tänään on tosiaan hyvin mielenkiintoinen päivä luvassa, nimittäin tullaan kuvaamaan John Barristerille sellaista mainosvideota, joka tämän puvun on tehnyt. Puhutaan myöhemmin siitä, että miten mittatilauspuku tehdään, mistä John Barristerin puvut esimerkiksi tulee, kuinka näitä kuuluu huoltaa ja näin poispäin, koska nämä kaikki on esimerkiksi mulle ihan täysin uusia juttuja. Tästä koko päivästä on tulossa kunnon mainosvideo, mutta mä vedän tällaisen behind the scenes -pätkän ja kerron, mitä täällä tullaan tekemään. Me ollaan tultu siis 8 aamulla tänne hotellille ja kuvaukset jatkuu 8 iltaa asti. Mitä sä, Sami, teet Suomessa? Suomessa jotain tämmöstä räätäli mainoskampanjaa. Ja meillä tässä Jonas ensimmäisenä tähtenä tänään. Komein mies täältä. Kello 10. Nyt siirryttiin spotissa Huvilakadulle. Täällä on miljööt kunnossa, kun on James Bond-meininki. Siellä on muuten Tapsakin, jonka kanssa ollaan podcasti joskus tehty. Laitetaan linkki tuohon ylös, niin sitä pääsee katsomaan. Sielläkin puhuttiin itse asiassa näistä puvuista ensimmäisen kerran. Tehdään ehkä jossain vaiheessa toinen jakso vai? Otetaan ihmeen lisää tässä. Sitten vajaa vuosta aika paljon meni jutut eteenpäin. Itse asiassa niin kuin aikoina oli haave just niin kuin räätälin, mutta pääsin tekemään niin sitä luksusta ja alkoi mahdollisesti just, niin oli puhetta Aasian räätälin kanssa, Mikaelin kanssa. Ja nythän me tehdään niin kuin hyvää Mersua, mutta tavoitteena olisi päästä tekemään niin kuin itse suunniteltua custom Ferrari, ja ollaan nyt puhuttu itse asiassa, Virossa ollaan puhuttu ihan valmentajan kanssa ja siellä on prototyypit sisällä, niin päästään tekemään niin kuin ihan täysin jotain semmoista, mitä muut ei ole tehnyt. Ja custom Ferrari, siinä sä kuulitte. Mulla on custom Ferrari nyt päällä. Mersu. Sulla on Mersu vielä. Mulla on Mersu. Joo, no, Ferrari päivitetään sit jossain vaiheessa. Kyllä, just näin. Mä osaan, mitä mä saisin sen ensi audio. Halt, hold, huop. Rekki päällä. M, Y, T, nyt. Onneksi sattui ihan täydellinen keli tänne. Varmaan 20 astetta lämmintä. Pystyy vaan puku päällä painaa täällä. Ei onneksi tuu kuuma. Mutta ois vähän ehkä toivonut tälle päivälle enemmän roolisuorituksia. Mä vaan ajan tuolla Range Roverilla. Pelottaa hirveästi ja toisen autolla, joka maksaa pikkusen enemmän kuin mihin on itse tottunut. Mut viime aikoihin vaihdetaan toiseen hotelliin, niin siellä saa itsekin jotain roolia vetää sitten. Toivottavasti, että ei mene ihan vaan auringon ottamiseksi koko päivä. Okei, omena missä? Tietiinkö se laittaa se johon? Mitä mä tuun kaivaa sun sieltä haarojen välistä mitä? Siellähän se on! Homena! Katu! Sille hölkkä, rento, kyykky, rauha. Voi lähteä. No niin, viimeiseen kuvauspaikkaan selvitty. Tää on kyllä yllättävän makea paikka tää Vaakunan Helsinki. En ikinä käynyt sisällä, mutta täällä nyt sitten jatkuu hommat. Kohta pääsee itekin rooliin, ihan mahtava homma. Ei tarvi olla pelkästään kuskin.
Mitä sä kävit Tapsa hakemassa? Eli ottaa yhdet oluet tästä näin. Joonas on yksi parhaista ystävistä ja sillä on synttärit tänään. Niin saadaan kuvaukset valmiiksi, lähdetään viettää syntymäpäiviä. Niin nyt ollaan loppumetreillä, niin pystyy ottaa yhdet tähän valmiiksi. Hyvää syntymäpäivää, Joona. Kiitos. Tänään kyllä on aika vauhtikas kuvauspäivä. Ihan mahtavaa. Vielä pari tuntia, kun jaksat, niin pääset. John Barrister. Täällä yritetään tehdä viimeisiä shotteja. Pitää vielä keskittyä vähän. Pari tuntia. Joo. Näin osaat tätä valoa käyttää. Tiukka päivä, tiukka päivä. Vikoi shotteja, come on. Let's go. Puhelinkohta. Aukasitko yes, laittaa fokus kuntoon. Behind the scenes. With JB. Alright. 3, 2, 1. Yes, aukasen vaan. Hyvä. Ja freimistä veke. Hyvä. Aukas näitä ne isot miehet. Kaksi isoa miestä ja yksi pieni. Tuonne mahtuu 4. Viimein pääsin itsekin kameran eteen. Nyt ei tarvitse kuin esittää totista ja seuraavaksi siirrytään tapaamiskohtaukseen. Saa äkkiä seuraa. Tää on kyllä ihan älyttömän siistä paikka tää yläkerta. Pakko tulla joskus syömään tänne. Aina sitteri sankari kuin. Kato tätä. Kuka tää äijä on? Kuka tää äijä on? Tuu mun motherfucker. Come on. Tunnistaisko? Ei tää zoom. Tän päivän viimeinen setti alkaa pikkuhiljaa. Siirryttiin tänne terassin puolelle. Muutama lasillinen. Varmaan ensimmäinen juoma tänään on juonut yhtään mitään koko päivänä. Ja huomenna sitten jatkuu. Nämä kaksi muuta pääosanäyttelyä, herraa Niklas ja Joonas, on tänään vetänyt omat roolinsa, niin mulla jatkuu sitten huomenna koko päivä. Tiukka. Tiukka tekee. Kello 8 illalla kohta. Siellä. Voitko se olla, että se ei mene? Se on nyt. Joo, se on. Day 2. Ensimmäiset kuvaukset hoidettu ja tässä nyt ollaan tunnin verran säädetty kangasta tonne pussiin, mutta nyt näytti onnistuvan. Ehkä. Ihan tarinaa just aloittiin. Se on just kiinni. Käytännössä kaikki klipit on nyt kuvattu paitsi pikkusen autoveto ja äsken oltiin tossa vähän hulppeammassa yksityisasunnossa eikä hannut siellä kuvata sit kuitenkaan toisen kotia, niin otetaan tässä nyt viimeiset pätkät tältä toiselta päivältä, kunhan saadaan taas Range Roveri alle. Pitäisikö se eiliset teknokaverit? Joo, diffuus. Joo, avatkaa se. Teknokaverit tulee vähän myöhemmin, annettiin heidän nukkua, mutta me oltiin aamuvirkot täällä nyt jo mitä 11 aikaa pällistelemässä. Päivä purkissa. Kello on jotain 3 ja nyt sitten viimeiset kuvaukset tehty. Lopullinen filmi tulee ehkä joskus parin viikon päästä. Tuossa on aika paljon leikattavaa. Kuinka monta gigaa sä, Sami, kuvasit? Ei siitä tullut kuin 128. 128 pitäisi paketoida 60 sekuntia. Mm, on siinä läpikäynnistä. Kuulostaa kivalta projektilta, mutta ihan siis älyttömän siistiä materiaalia voi jo nyt sanoa. Jos niinku ulkopuolisen silmiin näyttää puvut, että nämä on mintissä, niin sit kun se video tulee, niin se on aivan next leveli. Mutta hyvällä mielin nyt voi tämän puvun riisua pois ja varsinkin nämä kengät. Nämä kengät on pikkusen liian pienet, ei ole omat. Mulla on puutunut molemmat pottuvarpaat, eilen kotti nämä jalasta pois, niin ne ei ole vieläkään palautunut ne tunnat niihin, mutta se on ihan fine. Noniin, nyt aletaan nauttimaan sitten auringosta ja puku menee kaappiin. Tää kyllä tulee jo käyttöön ensi viikonloppuna, koska serkun ylioppilasjuhlat. Itse asiassa 2.